Remesco-tuotteet valmistetaan aina Suomen luonnosta saatavista raaka-aineista, pääasiassa haapapuusta ja pajusta. Tuotteet valmistetaan käsityönä ja ovat jokainen uniikkikappaleita ja ne soveltuvat erinomaisesti lahjatavaroiksi, esimerkiksi liikelahjaksi tai vaikka matkamuistoksi. Remesco on perustettu vuonna 2005. Yrityksen yleisimmät tuotteet ovat kahvimukit, jotka soveltuvat vaikka retkelle. Voit nauttia kupposen kuumaa nuotion lämmittäessä. Oluttuopit, joita saa myös tuoppipakkauksina, käy hyvin vaikka kaveriporukan viikonloppujuhliin. Näin säästytään rikkoutuneilta laseilta ja ne tuovat hyvän tunnelman illanviettoon. Luonnonläheiset peilit ja kynätelineet, kahvimukit ja tuopit ovat saatavissa myös kahden pakkauksissa. Tuotteita voit tilata vaikka sähköpostitse tai soittamalla. Voit myös tulla paikan päälle ja hakea omat tuotteet kotiisi.